Viestejä komerosta. Istun vaatekomerossa, kadulla ulvoo ambulanssi. On muodikasta tulla ulos komerosta, mutta minä menen sisälle. Ripustimissa roikkuvista vaatteista erottuu lievä tupakan ja parfyymin tuoksu. Niin, mitä minun pitikään kertoa? Aivan vanhassa kenkälaatikossa, tuolla ylähyllyllä, on niputtain kirjeitä, kenttäpostia, jota isä on lähettänyt äidille Tyyliin. Voi rakas kulta pieni sydän käpyseni. Kuka uskoisi sitä miestä, joka kyntää peltoja, kiroilee ja piereskelee, että on moisia sonetteja suoltanut sodan ryskeen keskellä? Vai oliko se linnoitus töissä asemasodan aikana? Kaunokirjallisuutta samalla hyllyllä tarjoaa siskon tyttöni muistikirja, johon luokkakaverit vuodattivat tuntojaan. Muista silloin minua, kun kirppu puree sinua. Tai enkeli lentää liihottaa, Irmelille onnea toivottaa. Toteutuiko toivotus? Kyllä, tavallaan. Tuli oma kotitalo, mustasukkainen ukko ja suonikohjut. Ai että, mitä minä komerossa teen? Minäpä kerron. Olen päivittämässä itseäni, nimenomaan aivojani. Tulen tänne piiloon laskujen eräpäivinä, sillä vanhojen lääkereseptien lukeminen rauhoittaa hermoja. Ah, hotapulveri, Pervitin ja täystuho. Kas, tuossapa joulukortteja ja lahjapapereita vuosilta yksi ja kaksi. Sain silloin lahjaksi puhdettöinä rintamalle tehdyn pienen puisen panssarivaunun, helmitaulun ja sahajauhoilla täytetyn kivikovan nallekarhun, jolla oli silminä palttoon napit, jotka heti poistin, ei edes lasi silmää Ja yksi kirja, Babar pieni norsunpoikainen, jonka läski pikkuveljeni heitti loppiaisena kamarin uuniin. On minulla ollut muitakin vastoinkäymisiä, mutta kerron niistä sitten seuraavan komeroistunnon jälkeen. Heippa!